Eiffel-torni houkutteli viime vuonna. Nyt anteeksi, juon vettä. Sitten isomman pallon pariin. Pysyivät kärjen tahdissa lähes koko kisan. Lari Lehtonen, Sami Jauhojärvi ja Matti Heikkinen petasivat ankkuri Ville Nousiaiselle paikan kärkiryhmään viimeiselle lenkille. Nousiaisen meno oli vakuuttavaa, mutta sitten sauvarikkoinen ratkaisevaa nousua pilasi kisan. Suomi taipui 6. Petter Northugin viedessä Norjan ykkösjoukkueen voittoon. Joukkueen päivän työn pilannut onnettomuus korpesi vietävästi Nousiaista. Sompa lähti, että siinä ei taas kunnon liimoja ollut sommassa, niin lähti huitsin vittuun siitä. Ei ole eka kerta tänä vuonna. Pitäis saada paremmat liimat näihin vitusauvoihin. Noniin, nyt. Kristiina Tolvanen. Jatketaan tästä urheilua.